tuli viesti, ja sillä oli 4 lasta, kun sillä oli. Niin me Ritvakassa lähdettiin jouluaattona. Oma joulu uhrattiin, lähdettiin viemään, kun seurakunta keräsi rahalähetyksen. Se oli useampi 1000 se lähetys, heille apu. Omalla autolla lähdettiin, ajettiin Aunukseen, vietiin tämä rahalähetys hänelle sille sille leskelle sille ruustinalle, jotta se pääsee joulusta yli ja pääsee apuun, kun hänen mies oli just haudattu. Ja se vietiin ja lähdettiin, ajettiin takaisin samaan, sitten yöllä ajettiin takaisin, sitten ajettiin edestakaisin tämä vuotta. Ihan vaikka käytiin rahalähetys viemässä. Jotta uhrattiin niin oma joulu siihen, että ei, toiset lähti juhlimaan, me lähdettiin viemään humanitaarista apua Karjalaan. Niin, että niin kuin joutuu olemaan täällä kaikki, se on aina välillä. Снег, я повторю, в общем, смысл такой, что...